Olemme jälleen kummelielokuvan kuvauksissa. Monissa elokuvissa juuri kyseistä elokuvaa vartavasten rakennetut ajoneuvot ovat tärkeässä roolissa, niin kuin vaikka elokuvissa Upseeri ja herrasmies sekä Notting Hill. Meillä on tässä Antti Peräkorpi. Hei hei, olet koulutukseltasi moottoriajoneuvojen virittäjä. Mitä teet juuri tässä elokuvassa? No mä oon vähän tuunaillut näitä autoja tässä Jounin ohjeiden mukaan. Missä te ootte? Ajetaan paskarinkkiä kentällä. Heti pääkalluvalaan! Voiko kertoa hieman, mikä tämä laite on? Tämä auto on semmoinen 82 Nissan Serin pohjalle tehty. Ja sitten tässä on niinku suora kytkentälaatikko ja...